Urheiluvalmentaja Raimo Rami Vormisto, suojattiin, että Timo Silakka alkaa olla maailmanennätys kunnossa. Millä eväillä? No peruskuntakaudella niin kotiruualla ihan kurkkua ja kyrsää ja rokanohvia. Semmoinen rokanohvi nimittäin tuonne reiteen aika hyvin. Tämä päivä on kulunut tiiviin vauhtileikittelyn merkeissä. Miltä nyt näyttää? Kyllä tämän mun keikerin mukaan niin äskenkin 500 metriä, niin 5 sekuntia alle maailmanennätykset ihan reilusti. Onko Timo Silakka mielestäni sopiva pikaluistelijaksi fyysisesti ja psyykkisesti? No kyllä tietysti riskimpi kaveri olisi ollut perkele parempi, mutta niin, kyllä kun tuota krässää, niin kyllä, että, kyllä sä siitä pääsee eteenpäin. Oli taas pari tarttiharjoitusta, poika, sitten go to the start! Ready! Pusara, perse ylös, perse ylös. Käytä sitä persettä, kun sitä sulla on. Jasmirklataan sieltä, niin sisälle. Joo, perse ylös. Nosta persettä, no niin. Mirklaus loppuu suorilla. Käydä verät siitä vaan, persele. Mutta joo, ja se on siinä. Katos nyt, poika. Tää tartissa näs, niin sun täytyy perseellä pusertaa nimenomaan tästä! Ja pelkät kurvat sitten smirkot! Mitenkäs Timon omat tuntemukset? No, mun mielestä tää on aika hieno laji.